näiden lihaerien osalta, niin niiden alkuperä pitää olla koko ajan ikään kuin tiedossa, että sieltä alkutuottajalta aina kuluttajalle asti pitää tietää, että mistä lihaerästä on kysymys. Ja tässä se tieto on katkennut. Näitä lihaeriä on ostettu sitten ikään kuin pimeästi tai kuititta, ja silloin siitä on häipynyt sen alkutuottajan tiedot, ja nyt sitten on sekaisin tällaisia ulkomailta tuotuja lihoja, kotimaasta tuotuja lihoja ja eri lihaeriä, sellaisia eriä, jotka vaatisivat eri käsittelypaikkoja. Joukossa on myös ollut vanhentunutta lihaa, kun muistetaan, että tässä on pakasteessa olevasta lihasta pääasiassa kysymys. Tosiaan se lihan käsittely ei ole ollut asianmukaista, tai näin epäillään. Mitä se tarkoittaa? Mitä siellä on tehty? Lihan käsittelystä on annettu hyvin tarkat määräykset, mitä lihaa milloinkin saadaan yhdessä käsitellä, mitä erikseen käsitellä. Ja sitten näillä lihan käsittelylaitoksilla on hyvin tarkat lupamääräykset sen osalta, että minkä eläimen lihaa minkäkin luvan alla voi käsitellä. Ja tässä on myös tapahtunut sitä, että on käsitelty sellaista lihaa, jonka käsittelyyn